Hälytyskeskuksemme palvelee ympäri vuorokauden vuoden jokaisena päivänä. Kun päivystäjämme valvovat tilojasi sekä toiminnallesi tärkeitä laitteita ja järjestelmiä, sinä voit rauhassa keskittyä omaan työhösi. Jos jotain sattuu, me olemme valmiina toimimaan ja tarvittaessa kutsumme paikalle tilanteen vaatimaa apua. Raportoimme tapahtumista ja tiedon avulla sinä voit varmistaa, että toimintasi on mahdollisimman tehokasta ja turvallista. Voimme myös hallinnoida etänä turvallisuus- ja valvontajärjestelmiäsi sekä toimia puolestasi järjestelmien pääkäyttäjänä. Hälytyskeskuksemme vastaanottaa ja käsittelee päivittäin tuhansia puheluita ja hälytyksiä. Lisäksi vastaanotamme ja välitämme asiakkaidemme puolesta lukuisia muita yhteydenottoja, kuten esimerkiksi hissi- tai huoltopäivystyspyyntöjä. Autamme asiakkaitamme myös kriisitilanteiden hallinnassa ja tiedon välittämisessä. Jos tilanne vaatii, voimme käynnistää kriisinhallintaprosessin puolestasi. Jos henkilöstösi on pulassa ja tarvitsee apua, me voimme tukea, neuvoa ja välittää tietoa niin Suomessa kuin kansainvälisesti.